Täydellisen hiljaisuuden, kiitos. Kiitos. Niin, lähdetään purkamaan sitten hyvin erikoista ottelua 3-1 Kupsille. Jarkkovis, oliko tämä nyt jotenkin erikoinen ottelu sinun mielestä? No olihan se jollain tavalla. Harvemmista vedetään tuntia kahden alivoimalla. Mutta alku olisi ollut mielenkiintoinen. Ensi minuutista näki, että siinä saattaa olla vauhtia ja vaarallisia tilanteita molemmissa päissä. Kun se tekee hieno maali, sitten tehdään kamala puolustusvirhe ja punainen kortti hyöty. Ja punainen, joo, sitten tullaan peliin mukaan. Sitten ehkä hieman kyseenalaisia lappuja, mutta eihän Veikkausliigan tuomaritoimintaa millään tavalla voi arvostella. Ne varmasti yrittävät parhaansa. Sitten sen jälkeen taistelua, ajan tappamista. Kuitenkin haluttiin jättää Marjus ylös. En millään luota siihen, että kaikki makaa vaan alhaalla. Ei se pallo ei ikinä päädy sinne ylös. Hatunnosto pelaajille. Kaikki taisteli ja luotti siihen, että me saadaan joku paikka. Ja kyllä siellä muutama läheltä piti tilanne, mutta onneksi olkoon Kuopio on ilmeisesti selkeästi parempi voittaa. Laukaukset on aika murhaavat, mutta on se vaikeaa noin. Minkälaista ohjetta puolijalla annoit? Siinä oli hyvin erikoinen tilanne tosiaan kahden alivoima. Minkälaista ohjetta annoit pelaajille ja miten toisaalta sitten aika kuumana varmaan porukat kävi siellä? Miten sä sen käsittelit joukkueen kanssa ja itsesi kanssa? No en mä itse niin kauhean kuumana käynyt. Eipä siinä paljon auta enää hötkyillä muuta kuin rauhoittaa tilanne ja pelaajat ymmärsi aika hyvin mitä pitää tehdä, mitä aluetta puolustaa. Paljon mennään treeneissä 10 vastaan 8, 10 vastaan 7. Niitä, totta kai niitä läheltä pitää tilanteita, mutta hyvin pojat pysyi jaloilla ja se on keskitysten puolustamista. Ihan hyvin ne jakso keskittyä pelaamiseen takajaksoon. Niin miten ylpeä sä oot nyt joukkueesta kuitenkin? No, me ollaan hävitty kuitenkin. Et parempi nyt tehdään tuo loppuvertelu mahdollisimman hyvin ja huomenna ja jo nyt aletaan kääntää katseita. Et ei nyt tule mitään tulia, jos ei eskala kukko eikä mitään. Tuosta kentälistä, siellä on aika paljon teillä yllätyksiä, jos katsotaan tänne Janenkin näkökulmasta, niin teillä on aika paljon tää rotaatio ja nyt näkyy, se rotaatio jatkuu vielä näiden ulosajojen jälkeen. Joo, eikä me tollaan pelattukin, sekin oli osa selkeästi harkittua juttua ja mun mielestä se olisi voinut toimia todella hyvin. Miten tämä nyt jatkuu sitten, sulla rotaatio jatkuu, klubipeli seuraava? No, en nyt oikein osaa vielä sanoa, en ole ehtinyt hirveästi klubimatseja katseleen. Yöllä kotio ja videot lataukseen ja sitten palautellaan ja eteenpäin mennään. Kiitos Jarkko. Jarkko, minä kysyn. Onko Aspergren ja Siira pelikuntoisia? Siira on pelikuntoinen, mutta pelikielossa ja Aspergrenilla oli vähän kuumetta. Huomenna pitäisi harjoitella, mutta ei otettu mitään riskejä siihen. Onko Siira nyt tulevassa pelissä joku? Pelikelpoinen. Kiitos. Kiitos, pitäkäähän villit juhla. Haluatko avautua vielä? No sitten otetaan Jani Honkavaara kommentit ja tässä nyt se 24 vuoden kirous sitten saatiin pois alta. Kiitos Jani siitä Kupsin puolesta. Mutta miten näet peli, aika erikoinen peli kuitenkin, et ole ottanut ihan tämmöistä. No ei se varmaan kukaan odottanut. Joo, erikoinen peli, mutta enkä mä sen kummemmin niitä punaisia lähde analysoimaan. Mä totean vaan, että me pelattiin aktiivisesti ja aiheutettiin se, että Ilves joutui ottaa ne punaiset kortit ja me oltaisiin voitettu muutenkin tämä peli. Se on hankala tämmöinen, kun pelataan kahden miehen ylivoimalla tai yhden miehen ylivoimalla, että ajatellaan, että jotenkin joukkojen pitää muuttaa pelaamista ja se menee helposti, niin kuin tuossa oli toisellakin puolella, että se menee välillä vähän puskemiseksi, me hyökätään liian nopeasti tai sitten välillä hyökätään liian hitaasti ja se ei ole henkisesti helppo tilanne käsitellä tuommoista tilannetta ja sitten siellä oli paikkapaikoin semmoista hyvää liikuteltiin Ilves puolelta toiselle ja sitten Murilolle tuli vetopaikka, että Murilon pitää vaan harjoitella nyt laukauksia, niin tuli joku kymmenkunta tuossa toisella jaksolla. Ja tosi iloinen ja tyytyväinen niin kuin joukkueen puolesta, että vihdoinkin saatiin tämä putki poikki ja toki 24 vuotta, mutta Ilvestä ei ollut
varmaan puolet siitä ajasta, niin en tiedä, oliko niitä olemassakaan. Et se oli joku Sorsakosken Ilves, niin mikä tänään periaatteessa voitettiin. Mutta tosi tyytyväinen ja iloinen. Niin, jos kysyn tuosta ryhmityksestä. Ilves on tänä vuonna tehnyt aikamoisia yllätyksiä. Yllättikö tässä nyt sinua joku sitten? Ei yllättänyt, että kyllä siellä ne pelaajat oli niin kuin pelipaikoilla ja sitten, että miten tuo keskikenttä oli, niin sitten sitä voi miettiä, mutta se oli alusta lähtien, niin kuin sen näki jo ennen sitä ensimmäistä punaista korttia, että Ilves on hankala joukko ottaa vauhdin pois pelistä ja pelaa erikoistilanteella noita peliä. Paineistaa ylös, yrittää saada vapareita ja sitä se oli mun mielestä oikeastaan alusta loppuun. Mutta toki Ilves on niin kuin vaarallinen joukko, että siinä nähtiin peli alussa se hetki, että tuli sieltä semmoisia keskitystilanteita, mutta hyvin selvittiin. Toki harmittaa se maali, mikä päästettiin, että siinä olisi voinut kommunikoida paremmin ja Sakka, kun on tämmöinen päätyräistä pallon yli, mutta niin, näitä tulee. Kerrotko vielä puoliaikaohjeistusta, kun oli tämmöinen erikoinen tilanne? Käytiin se Ilveksen muoto 4-3-1 läpi ja sitten vaan sijoiteltiin ne pakit keskemmälle ja laiturit laitaan ja siinä oli hyvä balanssi, mä tykkäsin siitä, miten se sitten parhaimmillaan toimi, mutta ei näitä nyt paljon treenaatu tosiaan näitä kahden miehen ylivoimatilanteita. Ja sitten kun sä et kuitenkaan ole ylivoimalla, no nyt kun oli kaksi miestä pois ja niillä oli se 4-3-1 muoto, niin sä oot ylivoimalla periaatteessa laidassa ja sitten tuolla toppareilla on aika rauhallista. Mutta niin kyllä sillä on edelleen se 4-linja, mikä pitää ohittaa se sama, mikä on ihan tasavoimallakin. Mutta lopussa se alkoi aukeamaan ja hyvä kärsivällisyys oli pelaajilla. Tässä nyt Ilmarin piti tulla tänne haastatteluun, niin anna sinä kommentit nyt Ilmarin puolesta. Tänään tehot 1+1 ja kaiken kaikkiaan 3+4. Miten kommentoit Ilmarin peliä tänään? No siis olihan se ensimmäinen keskitys ihan maailmanluokkaa, että se oli huikea se keskitys siihen Saksmanin maaliin. Ja hienoahan se on nähdä, kun ihmi tekee maali, kun se on niin railakkaat ne tuuletukset aina, mutta jos nyt pientä miinusta, niin siellä välillä tuli vähän malttamattomia keskityksiä vähän liian aikaisin, että olisi voitu vielä pitää palloa. Mutta onhan Imi niin kuin pelannut jo tähän mennessä niin kuin hyvän kauden, että se on ihan selvä. Ja Imi on semmoinen pelaaja, niin kuin, joka elää noista onnistumisista, että viime vuonna sitä ei tullut ja vähän puristi, mutta nyt on oikeastaan kaikki puristus tipotiessä ja miehellä on vauhtia pelissä, niin kuin vaikka muille jakaa. Ja ihan niin kuin loputon kunto, että se varmaan kaksi peliä jaksaisi pelata tuossa. Hyvä suoritus tänään ja hyvä suoritus koko kaudelta. Lyhyet kommentit tulevasta Honka vastassa lauantaina. Mitä siitä? Joo, no Honka on sitten taas melkein vähän päinvastainen joukkue kuin Ilves, että luottaa siihen pallolliseen tekemiseen ja yrittää edetä linja kerrallaan. Ja Honka on niin kuin mun mielestä hieno joukkue Veikkausliigassa, että heillä on niin kuin selkeä niin kuin peliajatus, mitä ne hakee ja mutta mä luulen, että meillä on aika hyvät. Imi, sä voit lähteä, mä annoin sun puolesta. Tuu vaan. Mutta ei hirveästi ehditty miettiä, mennään näille. Niin, Ilmari, miten tärkeä tämä voitto oli? No ihan älyttömän tärkeä kyllä, että meillä oli alla tuloksellisesti kaksi todella isoa pettymystä, Kemin tappio täällä ja sitten Tepsi tasuri vieressä, niin nyt oli erittäin tärkeä palata voittokantaan ja tästä on kyllä erittäin hyvä jatkaa. Oliko tämä helppo voitto? Ei missään nimessä, että vaikka saatiin tosi hyvä startti, että Säks puski heti, en tiedä paljon oli pelattu, ei varmaan hirveästi ja sitten tuli se punainen kortti siihen, mutta sitten tietysti Ilves teki tyylikkää maalia, tuli tasoihin ja tauollakin Honsu painotti, että missään nimessä peli ei ole ohi, eikä se sitä ollutkaan. Että Ilveskin sai pari ihan vaarallista erikoistilannetta siinä luottua kahden miehen alivoimallakin. Kyllähän me niin kuin pääasiassa pöydettiin ihan hyvin ja onneksi saatiin se 3-1 maali, ja se niin kuin vapautti tosi paljon. Ja pääasiassa kuitenkin tyytyväinen, mitä me pelattiin niin kahden miehen ylivoimalla. Niin, kerrot, kun sulla oli tehot tänään 1+1, niin semmoisen keskityksen laittoi tuota ihan kohtaan. Joo, no kyllä me vähän itteni kehu, että aika nappipallo oli. Oletko harjoitellut näitä keskityksiä? Teillä on ainut keskitys tänä vuonna. Ei, että kyllä ne nyt on hyvin lähtenyt ja totta kai niitä on tullut treenattua jo pienenä poikanakin. Ja nyt ne on, alkaa pikkuhiljaa napsua sinne minne pitää, että siinä aikaisemmin kausina on ollut vähän ongelmia, mutta nyt on aika hyvällä tasolla. No kerro siitä tuo maalista sitten, minkä teit. Niin, että Pete pisti hyvän pallon mallia ja taisi tulla, tuliko se upin puikkoista ja tuven puikkoista ja sitten pääsin sitä tyhjiin lyömään. Että kyllähän nekin joskus on karkkailu yli, mutta nyt oli hyvä suoritus se pallon maali. Ja Piru, hyvä fiilis kyllä. Joo, Jani vähän kritisoi sinun tuuletusta.
Mitä siitä sanotaan? No niitä pitäisi ehkä vähän treenata vielä. Tällä kertaa en kuitenkaan heittänyt paitaa pois, pitää nyt varoa kortteja vähän. Okei, kiitos. Onko lehdistöllä kysyttävää? Tulee vasta tämmönen jatkuva kysymys, mistä minua aina kiinnostaa. Onko tämä manga nyt jo mukana? Ei ole. Ei ole vielä. Ei ole. Kiitoksia, hyvää matkaa. Kiitos. Kiitos Immi, kiitos Jani. Kiitos. Kiitos.